Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään käydään läpi, onko Škoda Superb ehkä se paras perheauto. Ainakin hinta-laatusuhteeltaan. Katsotaan vähän autoa ulkoa ja sisältä ja mietitään, miten hyvin se soveltuu perhekäyttöön. Itse olen ajanut autolla nyt noin 1,5 vuotta ja käyttökokemuksia on sen takia melko runsaasti. Tämä uusi Škoda Superbhan on tullut tunnetuksi siitä, että siinä saa hinta-laatusuhteella kyllä todella hyvää vastinetta rahallensa. Ehkä jopa markkinoiden parhaiten. Tämä uusikoppainen lähes 5 metriä pitkä auto tarjoaa kyllä perhekäyttöön erinomaiset puitteet. Tilaa on sekä matkustamossa että takakontissa. Jos vilkaistaan tuosta konttia, niin tämä oli muistaakseni 660 litraa. Meiltäkin sieltä löytyy lasten istuinta tai rattaita ja silti jää tilaa kauppakasseille ja kaikelle muulle varsin runsaasti. Pahoittelut sotkua, mutta en ole vielä kerennyt tuota ihan täysin siivota. Löytyy sitten tällaista verkkoa, säilytystilaa, erilaista lokeroa todella runsaasti. 660 litraa taisi olla vetoisuus tuolla takakontilla, mikä on kyllä ihan markkinoiden parasta antia. Monessa katumaasturimallisessa autossakin jäädään kakkoseksi siinä suhteessa. Löytyy koukkua kauppakasseille ja sähköistä vetokoukkua saadaan tuolta ja penkit kaatuu sitten täältä vetimistä hyvinkin helposti. Sen lisäksi, että tavaratila on massiivinen, niin meiltähän löytyy erinomaiset sisätilat autolle. Täällä meillä on massiivinen turvaistuin. Noin 2-vuotiaista lasta tuossa kannetaan tai kuljetetaan, mutta tähänhän mahtuu aina 10-vuotiaaksi asti lapsi istumaan sitten etuasennossa. Kuten nähdään, niin tämän kokoinen istuin ei välttämättä enää mahtuisikaan sitten pienempi kokoiseen autoon. Sisätilaa meillä on matkustamossakin siis todella hyvin runsaasti löytyy sekä vänkärille että takamatkustajalle. Täältä voidaan käydä istahtamassa tänne takapenkille, josta nähdään, että tilaa kyllä riittää. Täällähän meillä on jalkatilaa aivan runsaanlaisesti. Hyvin ruhtinaallisesti. Keskelle mahtuisi varmaan vielä pienikokoinen aikuinen tai lapsi ainakin hyvin istumaan. Siis tämän istuimen kanssa. Tämähän käännetään sitten tästä matkustuksessa tällaiseen asentoon. Niin tähän viereen jää vielä runsaasti kyllä tilaa siitä huolimatta. Hintaa tälle laitteelle tuli noin tällä varustelutasolla, mitä meillä on, noin 50 000 euroa. Mikä kyllä antaa erittäin hyvin vastinetta rahoille. Kun mietitään, että tämähän auto kilpailee laadussaan ja tiloissaan sellaisten jättien kanssa kuin BMWn 5-sarja ja Mercedesen E-sarja sekä sitten tietysti useiden perhekäytössä tunnettujen katumaastureiden tai SUV-luokan autojen kanssa pystyy kilpailemaan aivan täysin. Laatuvaikutelmahan tässä autossa on aivan ensiluokkainen. Meillä on pinnat on ihan premium-autoista tuttuja ja lähtöhinnat kuitenkin ovat sitten Emeli-sarjan Mersussa ja sitten tuolla
vitossarjan Pemareissa. Sinne voidaan näillä varusteilla lisätä jopa 20 000 euroa lisää hintaa. Tästä vielä nähdään sitten tuota vilkkuanimaatiota, mikä minua ainakin kiinnostaa aina uusissa autoissa ihan älyttömän paljon, että millainen se vilkku siinä autossa on, en tiedä miksi, mutta se on itselle aina jotenkin sellainen mielenkiintoinen asia. Tässähän on omaan makuun varsin tyylikkäät vilkut. Autohan on tyylikäs myös muutoinkin, hyvin paljon tällaista BMW-tyylistä muotoilua tähän on tuotu. Itse pidän ainakin ulkonäöstä kovin paljon. Jos pidit videosta, laita ihmeessä kanava tilaukseen. Tänne on tulossa jatkossa. Otetaan koeajoihin erilaisia pääsääntöisesti perheautoon tai perhekäyttöön suunniteltujen autojen testauksia tulee. Ehkä joitakin turvaistuimia ja muita vastaavia testaillaan myös. Tarkoituksena olisi testata nimenomaan autojen tiloja ja käytännöllisyyttä perhe-elämässä, perhearjessa, kun on niitä lapsia ja ehkä muutama lapsia, vaikka lemmikeitä tai vastaavaa. Mikä on sellaisen käyttöön paras auto? Kiitos kun katselit videon ja palataan seuraavalla videolla. Moi moi!